Jälleen kerran herätty. Kello 5 aamulla ja mä nukuin kuin tukki. Nyt mä nukuin sen 7 tuntia, eli 10 menin nukkumaan tai vähän aikaisemmin menin sen ASMR korviin ja nukuin kyllä hyvin ja oli kyllä semmonen pirteä olo kun heräs, mut sitten vähän ennen tos kun lähdin lenkille, niin sit huomasin, että kyllä siellä se väsy painaa vielä, mutta en tiedä, ei ehkä ollutkaan hyvä paikka puhua, mutta tästä tulee niin mitä varmaan. Niin mun omassa työssäni niin tää teema on aika paljon läsnä, koska sillä on iso merkitys meidän hyvinvointiin ja oikeastaan kaikessa on erittäin suuri merkitys, tai kaikkeen on erittäin suuri merkitys sillä, että mitä sä puhut itsellesi. Ei se, että mitä muut puhuu tai mitä sä puhut, no on silläkin merkitystä, totta kai, mutta se, että iso merkitys on sillä, että mitä sä itse puhut itsellesi. Ja eka askel siihen, että sitä omaa sisäistä puhetta voi lähteä muuttamaan, on tiedostaa se, että miten sä puhut itsellesi, eli siitä pitää ruveta tarkkailemaan. Ja mun mielestä yksi paras keino aloittaa se tarkkailu on se, että aamulla kun herää, niin ekana tsekkaa, että minkälaisia kysymyksiä itsellensä esittää heti kun herää aamulla. Ja myös sitten tämmöisissä treenitilanteissa, nämä on semmoisia musta hyviä niin kuin harjoittelun paikkoja tähän sisäiseen puheeseen. Eli kun sä treenaamassa, niin sä katsot, että mitä sä oikein juttelet itsellesi, että puhuuko sä siellä itsellesi, että vitsi kun raskasta, emme jaksa ajaa, kun ottaa kipeitä tonne ja vitsi kun väsyttää ja kattoonkohan toi toinen ihminen nyt mua ja onpas tuolla toisella nyt hyvä kroppa ja ai voi voi. Siis tämmösiä niinku, että mitä sä oikein puhut? Että kun tulee. No, täällä Vaasassa tuulee. Aina täällä tulee. Nyt mä tulin tähän puun taakse suojaan. Niin, minkäs mä jäinkään? Niin, että sit kun tiedostaa niitä omia ajatuksia, niin sit niitä voi muuttaa, jos haluaa. Ja tämän lauantai-päivän teema on se, että pitäisi yrittää ajatella tosi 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 positiivisesti ja käyttää semmosia niinku hypersanoja. Et esimerkiksi mä huomasin nyt tänä aamulla, kun mun mies kysyi multa, että kuinka mä nukuin, niin mä vastasin, että hyvin. Sit mä tajusin, että mä olisin voinut vastata siihen, että erinomaisesti tai että tosi hyvin, koska se piti paikkaansa. Mutta tottumuksesta tulee semmoinen, no hyvin. Eli tänään aion varsinkin omassa päässäni niin kuin havaita näitä hetkiä, että mitä sanoja mä käytän ja muuttaa niitä ainakin siellä oman pään sisällä nyt semmoiseksi enemmän hyper, super, jee, asenteeksi. Koska tommosilla pienillä lisäsanoilla on ihan super iso merkitys siihen omaan olotilaan. Elikkä hyvästä päivästä voi oikeasti tulla ihan super hyvä päivä, kun käyttää tämmösiä hypersanoja. Ja myös semmosesta vähän kehnommasta päivästä, jolle ei esimerkiksi vaikka ole mitään selkeitä syytä, niin voi kokeilla käyttää tätä. Mut joo, mä ajattelin, että mä käännyn takaisin päin, että mä saan mennä merenrantaa pitkin kotiinkin. Niin lopetellaan, että ei tarvitse tätä puhelinta koko ajan tässä pitää. Niin saa keskittyä tähän hengittelyyn täällä ja luontoon. Ja ehkä laittaa korville kuitenkin Antti Holma juttelemaan mulle. Mukavia! Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista peukuttaa ylöspäin. Se on mulle tosi tärkeä juttu ja samaten tilata kanava, koska sillä on iso merkitys mulle. Nähdään huomenna seuraavalla videolla. Moikka!